Tässä vaiheessa iltaa kiitän teitä vielä kerran tosi paljon, että olette tulleet tänne paikalle. Ja sen lisäksi te olette olleet saakeli hyvä yleisö, joten kiitoksia Tampere erittäin paljon! Ja meillä olisi teille vielä se vihoviimeinen kappale. Teistä ei varmaan kukaan arvaa, mikä se saattaa olla, mutta sanotaan pikku vinkki, että se on jotain sellaista kuin Hunting. Joten Tampere, lähteekö teistä lujempaa ääni kuin
Mikkelissä, hä? Teillä on toinen yritys. Nyt te on oikeasti pakko laulaa. Ei auta, että liikuttaa suuta niin kuin meikäläinen, vaan ääntä pitää tulla. Kokeillaan. Voisi periaatteessa lopettaa, se oli sen verran hyvä. Mutta kun nyt kerran tehdään tätä live-DVD:tä ja täällä on mikrofoneja ympäri salia, ette varmaan huomannut, koska ne on hienosti piiloteltu sinne tänne. Mutta tässä on tarkoitus tallentaa varsinkin teidän esitystäni. Meidän esityshän nyt ei ole niin väliä, mutta se, että te olette tässä messissä, niin on tosi tärkeää. Joten teillä on vielä viimeinen yritys Tampereen. Me ollaan siis ensi viikolla Helsingissä, joten kysymys on, että lähteekö teistä enemmän ääntä kuin helsinkiläisistä? No niin, kokeillaan tämän vika kerta ja nyt niluja kun lähtee! Way up high, yeah, high and low! High and low! High and low! Diving from the sky above, looking for more and more, one to get low! Kiitoksia Tampere! Kyllähän mä tiesin, että te olette hemmetin hyvä yleisö, mutta että näin hyvä. Kiitos erittäin paljon oikeasti. Kiitos.